Mara mara turkkaa. Tää viimeinen viikonloppu Bangkokissa karanteenissa. Katsotaan mitä kaikkea, vähän rupee pää jo pehmenemään päin tässä. Joutuu pienessä huoneessa olemaan, ei aina tiedä yhtään mitä sitä tekis tässä. Mutta pikkuhiljaa ehkä haluaa jo päästä ulos täältä. Alku oli ihan huikeeta, kun ajattelin, ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin maata tässä. Tulee ruokaa pöytään. Ja tosi helppoa kaikki. Mutta nyt tää on jo 9. päivä. 9. päivä on, niin huuhuu, kyllä rupee tuntumaan. Mutta ei tässä mitään. Tämmöset maisemat, nää on siis oikeesti ihan huikeet. Ei vois parempaa olla. Näissä kyllä niinku mieli lepää. Oikein tuntuu, että raha haisee. Rock your day, Jyväskylää, Elias. Raha haisee näissä maisemissa. Ja kyllä se tuntuu olotilassakin. Ja nyt oikeesti rupee olemaan semmonen, että halus päästä ulos. Mä voin näyttää, tuolla mä pääsin aamulla käymään tuolla alhaalla. En tiedä näkyykö tästä oikeastaan mitään. Tuolla on tommonen virkistysalue. Siellä saadaan olla 45 minuuttia päivittäin. Ja alku oli, mut 7. päivänä päästiin ekaa kerran sinne. Ja alku en meinannut edes haluta lähteäkään. Mutta ei siinä mitään, siellä käytiin ja pikkuhiljaa rupesi olo vähän niinku tärisemään, että nyt olisi pakko päästä ulos, nyt olisi pakko päästä liikenteeseen. Siellä on käynyt kävelemässä, tehnyt vähän meditaatio, mietiskelyä. Ja ei tässä mitään muuta, rupee vähän tylsistyttämään. Kirjoja on lukenut ihan älyttömästi, mutta ei niitäkään jäksi ihan koko aikaa lukea. Mutta on tullut oikeasti ihan huikeeta oppia siellä ja on saanut niinku rauhoittua, mieli on oikeasti rauhoittunut ihan hurjasti. Bangkokissa ollaan tälläkin hetkellä. Rock your day every day. Ja ei siinä mitään. Nyt ootan ihan tosi kovasti. Auto on vuokrattu. Auto odottaa tiistaina. Lähettää ajelemaan ympäriinsä. Käymään tuolla vähän tuolla ruuhkassa ajelemassa. Pyörimässä ehkä ympäri Bangkokia. Lähettää ehkä jollekin saarelle. Ja varsinkin nyt on tää korona-aikaa, niin en halua liikkua millään julkisilla, niin oma auto alle. Ja mä monta kertaa ennenkin aina mitä kirjoja. Mä oon lukenut tosi paljon tämmösiä hengellisiä kirjoja tässä. Hengellisiä kirjoja Pekka Ervasti ja mikäs tää Juhaa. Nyt en muistakaan. Pitää melkein käydä kautta. Mä voin näyttää teille sisältäkin tää meidän kämpä. Juha Korhonen. Tää on muuten kova. Tää on kova kaveri. Kova kaveri Korhosen Juha. CrossFit Jyväskylä, rock your day. Tämmönen paikka. Täällä kyllä kelpaa olla. Ja tää ihan jännä siinä mielessä, kun karanteenin majoitus, ne lattiatkin vaihtanut. Mä otan semmosen, mä en ihan tasan tarkkaan tiedä mikä auto se on. Mutta se on pick-up-auto, vähän niinku mullakin kotona semmonen. Taimassa mä aina vuokraan semmosen kunnon truckin, että sillä voi ajaa ihan huoletta. Ei tarvii miettiä, että tuleeko päälle. Yhteen aikaan mä vuokrasin mopoja. Mutta mä rupes oikeesti pelostamaan niillä mopoilla ajakko. Semmonen liikenne, mutta sitten mä otin pick-upin ja huomasin, että pick-upilla pääsee minne vaan. Ja ihmiset väistää. Säppä. Arttu Viiskari, rock your day, every day. Kyllä täältä varmaan jonkun verran tulee videoita, mutta luulen, että lähdetään tämän jälkeen jonnekin Paratiisisaarelle vetää, ehkä Koh Changille tossa. Vähän käy vaan autoilemassa ja ympäriinsä. Katsotaan, Bangkokissa on jonkun verran ollut koronaa nyt, niin mä näen ehkä vähän tämmöisille turvallisimmille alueille, että missä voidaan sitten olla vähän rauhallisempi. Tietysti pitää katsoa, että jos siellä on liian rauhallista, niin nyt oikeasti haluaisi tässä 9 päivän jälkeen, haluaisi vähän nähdä ihmisiä. Turkka, kuukausi olisi tarkoitus olla reissun päällä. Katsotaan tietysti vähän, että mitä inspiraatio tuo tullessaan. Tuolla tietysti näkyy tommonen, en tiedä näkyykö se tässä mitenkä. Näkyy tommonen vähän purkukunnossa oleva mökki. Tää on aika hieno talo, niin vitsi kun on himottanut. Tekis mielellään lähteä remontoimaan sitä itselleen asunto, mutta pitää nyt vähän rauhoitella, ettei. Ootahan Järvenpää, Tafimaalle poliisille, rock your day every day. Ja jos teillä on jotain kysymyksiä, niin heittäkää kysymyksiä tulemaan, niin mä yritän vastata sitten teille.
And this is 11 nights in quarantine and 30 days in Thailand. Joka ikinen päivä, joka ikinen hetki. Mutta täytyy vielä kerran sanoa, että näissä maisemissa on ollut, niin kyllä oikeesti nimittäin se mieli rauhoittuu. On ollut semmoista painamista päällä ihan hulluna, koska sen voin sanoa, että viime vuosi oli ehkä kaikkein kovin elämäni vuosi. Korona iski silloin aikanaan, niin satoja tuhansia euroja lähti yhdessä hetkessä tehtyjä kauppoja pois. Ja mä luulin, että kaikki lähtee alta. Kaikku lähtee alta, mutta sen jälkeen ruvettiin painamaan ihan hullusti töitä, laitettiin systeemeitä uusiksi. Ja se oli kaikkien aikojen paras vuosi. Mutta ei se on niin kuin... Toisaalta on nyt huomannut, että vaikka onkin ihan huikea vuosi, ihan hulluna painettu, niin tarvii kyllä vähän tämmöstä, vähän rentoutusta välillä. Ei voi ihan koko aikaa olla. Aki Rock You Day! Majidi Tompalle terveiset. Ja Inne Sovi kysyy, että mitä mieltä oot, kun tiput diilistä? Täytyy sanoa, että kyllä mä oikeastaan halusin jo lähteä tekemään omia töitä, että siinä rupesin näkemään monta kertaa semmosia asioita, että en mä oikeasti halua tehdä niitä, että mä ulkoistan ne asiat niin kuin normaalistikin. Ja sitten pitää semmosia tehdä ja saattaa tulla huutoja jostakin asioista, niin kyllä siinä rupesi olemaan, että pitää lähteä oikeasti sitä rahulia tekemään ihan itelleen, kun sitä pystyy tekemään. Erkka Immoselle, rock your day! Rock your day, Kari! Ja nyt muuten muistakaa vielä, jos vielä haluatte Rock Your Day-videoita, nyt on vielä tää viikonloppu aikaa. Ja nyt siellä on ihan huikea tarjous, se on vaan 47 euroa lyhyt video. Ja biosta voit löytää linkin. Ja nyt karanteeni loppuu tiistaina, sen jälkeen en voi luota videoita vähän aikaan, koska en tiedä minkälaisia yhteyksiä on. Tässä hotellissa ollut ihan huikeet yhteydet, joten jos sä oot miettinyt, että haluat tilata sen oman Rock Your Day-videon, niin tee se nyt. Mä pystyn sen tekemään vielä tänään ja huomenna, mutta ensi viikolla en voi luvata yhtään mitään, että milloin niitä voisi tulla. Taneli, rock you day every day! Ja Seppokin on Varkaudesta siellä. Moro moro Seppo, Valtteri, rock you day! Ja Mustonen Antti, rock you day! Mitäs? Alkometri, Heitlaan, rock you day! Mitä suunnitelmia meillä täällä on? Tarkoitus on ottaa ihan tosi rennosti, lukea tosi paljon kirjoja, kehitellä uusia asioita ja vähän niin kuin ottaa rennosti. Yritän pitää bisneksistä aika paljon erossa. Veronica, rock your day, every day! Ja varmaan käyn vähän rannalla, jos ei ole rannat kiinni, siitäkään ei oikein tiedä. Tää on vähän siinä mielessä jännä maa, koska oikeesti täällä on erilaisia provinsseja, niin ei pysty yhtään sanomaan, että mitä on niinku muualla. Tuossa kyselin vähän, joissakin paikassa on niinku uima-altaat kiinni, kuntosalitkin saattaa olla kiinni. No tietenkin baarit on kiinni, mutta se ei minua haittaa, koska en mä muutenkaan käy niissä. Mutta siinä voi vähän niinku Suomikin ottaa oppia, että baarit on kiinni, mutta ruokaravintolat on auki. Rock your day tuppuu. Mä luulen, että ollaan tuonne Koh Changille menossa, kun täältä päästään. Ehkä ollaan jonkun aikaa tässä Bangkokissa, mutta katsotaan vähän, otellaan sitä inspiraatioa, koska mä tykkään monta kertaa tykkään niin kun seurata inspiraatio, katso vähän mitä tulee mieleen. Ja rock your day, Majidin Tomppa, jee jee! Ja Asseri Jemit, rakennusuraakan keskelle, muista joka ikinen päivä, rock your day! Rock your day, Steffi! Kiitos, Tommi! Ja siellä on johtaja Koistinenkin. Lähettää terveisiä pilvisestä Varkaudesta. Muista joka ikinen päivä. Ja tietäkää, Jereltä on tulossa Hollywood-tason leffa, Inside-elokuva. Kannattaa muuten pistää seurantaa. Ja kannattaa katsoa kaverin perään, että mitä kaikkea se sekoilee siellä. Ja siis sekoilee hyvällä tavalla, koska Jere ajattelee aika isosti monta kertaa. Se tekee huikeita juttuja, niin kannattaa katsoa. Kahtoo, että höpönassukat tarvitsis vähän motivaatiota. Totta kai rock your day, höpönassukat! Kenen kilpailijan kanssa olit eniten diilissä? Siinä oli ehkä muutamia. Tietysti Pasi oli tosi hyvä.
Sitten Martini ja Ariel, siinä oli ehkä kolme semmoista, kenen kanssa oli kaikkein eniten, että ja mikä täällä Taimassa on mutta ihan tosi hyvää, on se, että täällä on ihan tosi puhasta ruokaa. Ja sen niin kuin huomaa aina olotilassakin, että normaalisti mä vejän kotona ihan huikeen määrän juustoja ja kaikkea tämmöstä, niin täällä mä en oo oikeasti syönyt mitään. Tietysti naama saattaa olla vähän turvoksissa vielä, kun ei ole vielä ihan täysin tottunut tähän kaikkeen, on syönyt hedelmiä ja kuivalihaa joutunut tilaamaan, kun on ollut niin vähän ruokaa aina saatavalla. Ja tietysti tää aurinko on ollut aika huikeeta. Nyt on pilvistä keliä, mutta kahtukaa näitä maisemia. Tää on siis jotain ihan älytöntä. Ja täällä on sitten, muuten olisi ollut varmaan tylsää, mutta täällä on minun ihanainen vaimokaiseni mukana. Niin täällä on aika mennyt siiville, kun mulla on tämmönen ihanainen mukana täällä. Ei varmaan, täytyy sanoa, jos itsestään olisi, niin hulluksan tässä olisi tullut. Hulluks olisi tullut kyllä, jos olisi täällä pitänyt olla niin kuin mukana vielä. Itsestään tarkoita siis. Että jos tuutte Taimaaseen, niin kannattaa ehdottomasti niin semmonen hotellihuone, missä on tämä parveke mukana. Ja tää oli semmonen, täällä on 35 lämmintä, Bangkokissa ollaan. Semmonen homma, että ei saa kaveria ottaa mukaan tähän huoneeseen. Pitää olla vaimo ja pitää olla naimisissa. Mutta ei voi lähteä niinku kavereiden kanssa karanteeniin. Tietysti voitte mennä eri huoneisiin, mutta ei pysty niinkun... Ei voi lähteä esim. Tyttöystävän kanssa. Mutta kaastukaa oikeesti tätä. Tämmösen kun maisemaan pääsis niinku joka päivä. Aamulla pääsis tähän kahtumaan tämmöstä maisemaa ja illalla vois parvekkeella istua, niin kyllä rupes olotilat muuttumaan. Muuttumaan kyllä oikeesti niinku sen puoleen, että... Mitä? Okei. Kameraakin pystyy kuulemma kääntää. En mä nyt kyllä näe tässä. Ootappas. Mölkky kerron jäsenille. Rock your day every day. Joo, eli tästä tuli vaimo vähän opastamaan. Kahtokee miten huikea rakennus oikeesti. Ja tuolla on vielä superostoskeskus. Ja tuolla on toi näkyy. Katsotaan pystynkö mä sormella näyttämään. Tuo viimeisin rakennus tuossa vasemmalla. Se on ensimmäinen hotelli, missä on käynyt Bangkokissa. No ei se ole ensimmäinen luksushotelli, missä on Bangkokissa ollut, se on Hilton Millennium. Siellä kävi eka kerran, oliko muistaakseni 2016-2017. Tilanne oli semmonen, että oli silloin Balilla ajeli autolla ja kaikki paikat rupes näyttämään ihan tosi likaisilta ja rupes semmonen köyhyys oikeasti tuntumaan siellä. Niin mä katoin, että ei vitsi, mä en pysty olemaan täällä enää, että mitä pitää tehdä. Ja silloin mä saan inspiraatio, että lähden luksushotelliin Bangkokkiin. Ja silloin mä katsoin netistä, löysin ton paikan, varasin ja lähdin Balilta suoraan sinne. Ja kahtokaa siellä, siellä on The River-talo ja niillä on tommonen oma hieno vene. Tää on melkein laiva, ois aika huikeeta kyllä. Mutta tosissaan Balilla olin. Ja tuli sitä köyhyydestä muusta niin huono olo, niin oli pakko lähteä Bangkokiin tasoittelemaan sitä oloa. Ja sen voin sanoa, kun lähti tuonne Hilton Millenniumiin, niin kyllä nämä olotilanne mitään parani. Ja siellä on käynyt nyt aika monta kertaa. Nyt tultiin tänne Shangri-La-hotelliin. Ja ei ole yhtään huono. Tää on kyllä ihan huikea paikka ollut. Että kannustan ehdottomasti käymään Bangkokissa. Ja ei kannata niissä oikeasti hotellissa säästä. Mitä parempaan hotelliin lähtee ja mitä paremman huoneen ottaa, niin sen paremmin itse voi siellä ja sen parempi olo on, ainakin mulla. Ja täällä Taimaassa on ihan mieletön palvelu ja täälläkin oikeastaan värisee semmonen hyvä olo. Ja monethan oikeastaan tie välttämättä sitä, että Taimaassa on tosi paljon näitä munkkeja. Ja ne munkithan rukoilee koko aika, ne puhistaa sitä ilmaa, ne puhistaa karmaa ja ne tekee semmoista hyvää oloa tänne ihmisille ilmaa. Ja kuka siellä sanoo nyt, että Lillille ja Otolle rock your day, every day. Ja täällä on vielä vaimokin mukana. Kiitos teille kaikille. Muistakaa vielä, nyt on tosissaan viimeiset hetket tilata niitä rock your day -videoviestejä.
ennen kuin karanteeni loppuu ja lähden muille vesille, siellä ei välttämättä netti toimi, niin se kestää varmaan tosi pitkään, ennen kuin seuraavan kerran voi saada viestejä. Linkki löytyy biosta, ihan huikea tarjous, vaan 47€. Muistakaa, joka ikinen hetki, joka ikinen aika, pysykää tässä hetkessä, miettikää, että mitä voi tehdä, että tuntuu olo hyvällä. Koska tarkoitus on, että olo tuntuu tosi hyvälle koko ajan, ei ole semmosia, että paha olo on vaan täällä. Se vaan pitää tehdä ja muuttaa se olotila hyväksi oloksi. Muistakaa joka ikinen päivä, joka ikinen hetki. Onko mitään kysymyksiä? Muuten tää live-lähetys on tältä erää ohi. Kiitos teille kaikille ihan mielettömästi. Oli ihan huikeeta nähdä teidät kaikki täällä. Kiitos vielä kerran. Panko kiittää. Katsotaan missä nähdään seuraavan kerran. Ja on vielä tulossa jotain ihan huikeita yllätyksiä. Tässä tulee varmasti ihan semmosia live-luentoja. Ihan huikeista aineista. Olli kyselee, moro Janne, mikä meininki? Meininki on ihan huikee. Näissä maisemissa lämmintä on ihan huikeesti. Nyt ei aurinko paista, lämpötila on vähän puonut. 35 oli päivällä. Nyt luulen ehkä on jossakin 30 paikkeilla. 30 paikkeilla, kohta tulee iltaruoka. Iltaruoka tulee aika huikeeta, niin kello 6. Joka päivä kun putetaan oven taas, otetaan ovikelloa ja siellä tulee ruoka ottaa valmiina. Tosi upeilla posliinilautasilla. Se on jotain mieletöntä. Rupesin aina miettimään, minkä ihmeen takia en Suomessa ikinä halua syödä niinku take away -ruokaa, että sitä tuon kotiin. No ne on semmoisessa ihmeellisessä muovipaketeissa ja laatikoissa ja syödä muovisilla tämmöisillä harukoilla ja veitsillä, niin kuka semmoista tykkää? Mutta niinku täällä taas, ne tulee hienolla posliinilautasilla, ravintolalautaset tulee upeat kaikki viimeisen päälle, niin ei siinä oikeesti, se on ihan huikeeta, että voi Suomessakin toimia. Että jos saisi tämmöstä palvelua kotona, niin varmaan, no kyllähän mä onneksi saankin monta kertaa, on nimittäin niin ihana vaimo, että se tekee mulle parempia ruokia kuin täällä, että siinä mielessä on aika huikea hyvä tilanne, mutta välillä tekee kyllä oikeesti hyvää vaimollekin, ettei tarvitse tehdä niitä kaikkia ruokia aina. Että ovikello suoja ja kaikki on siellä viimeisen päälle. Sitten kun pyykkiä haluaa, niin laitetaan vaan pyykit kassia oven ulkopuolelle ja soitetaan tonne, että nyt on pyykkiä, niin muutama tunti menee ja pyykit on niin nätisti takaisin viikattuna. Niin kyllä se on vähän helppoa elämää. Jos on vielä jotain kysymyksiä, vielä kerkii kysymään. Muuta ruvetaan kohta puolin lopettelemaan. Mietitään kohta sitä. Sitten teen teille vähän yllätyksiä, että mihin täältä oikeasti päädytään. Koska tarkkaan mäkään vielä tiedän, että minnekä sitä mennään. Että lähdetään karanteenista tiistaina-aamuna ulos ja käy vaan auto hakemassa ja katsotaan minnekäpä inspiraatio sanoo, että kannattaa lähteä. Koska silloin se vaan sen vasta tietää. Ja monta kertaa oikeasti mä vähän seuraan, että mitä sanoo inspiraatio, mitä sanoo sydän, että minnekäpä mennään. Ja sieltä saattaa monta kertaa löytyä aika huikeita asioita. Muistakaa siis, joka ikinen aika, joka ikinen hetki. Mikä on hiuksiesi salaisuus? Se on hyvä parturi. Kannattaa ehkä semmonen hyvä parturi, niin silloin tulee hyvät hiukset. Nytkin rupeaa vähän hiukset kasvamaan, mutta nyt ei oikein pääs. Parturikin antoi mulle vähän ukasi, että elää vaan mene parturissa. Siellä tuli viime kerran tuli niin järkytys, kävin täällä parturissa, ne leikkas vähän miten sattuu. Niin parturi ei oikein tykännyt ja nyt tuli toivomus, että ei sittenpäin käy parturissa täällä. Ja pystyykö bisneksien keskellä lomailla? Totta kai pystyy, se vähän muuttuu. Mutta se pitää miettiä, että mä oon tehnyt kaikkein suurimmat diilit Taimaasta käsiin ja lomalta käsiin. Ja nyt mä tällä hetkellä vähän oottelen, että minkälainen diili sieltä voisi olla tulossa. Montako 100 000 iskee tilille? Koska mitä isompi, niin sitä kivompi. Ja kaikki aika suurin yksittäinen diili mulla on kalustettuja asuntoja yritykselle siis tarjotaan, niin se on 100 000. Tai täällä on jopa joku 400 000. Sen teen Taimaasta käsin. Ja muistan kerrankin vielä, niin mä olin silloin Taimaassa. Taimaassa olin ja tuli kysely 60 henkeä. Mä järjestettiin 60 henkeelle majoitukset. Ja mä tein sen diilin Taimaasta käsin. Upea. Tiimi hoiti kaiken Suomesta käsin, niin aika huikeeta. Ja täytyy sanoa, että mä en niinku alkoholien koske, en juo olutta ikinä, juon vettä.
vesi on ihan huikeeta. Siellä vielä kun syötään Cheers Clubin Rock Your Day. Matt Tommy, kiitos, kiitos. Nyt rupee jo vähän äänikin lähtemään. Sen verran tullu huuettua tässä. Antille Rock Your Day vielä. Mistähän mä saan vettä? Onkohan täällä muuten löydän vielä vesipullo? Täällä on kiva, että saa tämmösiä vesipulloja, niin jos vesikin loppu, niin ei mitään muuta kuin soittaja sanoo, että ei ole vettä, niin tulee nimittäin vettä. On vähän monta kertaa miettinyt, että niin hyvin kaikki toimii. WhatsApp ja puhelimen välityksessä, jos haluaa oikeastaan mitä vaan. Ei nyt ihan mitä vaan, mutta ruokaa ja mitä kaikkea tässä on, SIM-kortteja ja muuta tilattukaan, niin soittaa vaan tonne, niin kaikki järjestyy aina. Tässä tämmönen kyllä Suomeenkin toimimaan, että en oikeastaan juo mitään muuta kuin vettä. Tietysti jotain näitä vitamiinijuomia tulee juotua, mutta vesi on kaikkein parasta. Ja varsinkin reissun päällä, kun juo vettä, niin pystyy aina ajomaan autolla sitten. Ollille Rock Your Day, every day. No en mä tiedä, toisaalta diilistä putoaminen oli toisaalta pettymys, mutta toisaalta mä halusinkin tulla jo tekemään omia asioita ja omia bisneksiä. Koska kyllä se ennemmin, en mä oikeesti halua kellään olla töissä. Tuolla se niinku näki taas kerran, että rupesin miettimään, että jee, olisi ehkä kiva olla töissä, mutta ei vitussa. Mä en halua olla kenellekään töissä, että joku rupee siellä jotain viisastelemaan kautta sanomaan, että nyt pitäisi aina tehdä tämmöstä tai tämmöstä. Se on oikeesti, että mä teen näitä omia. En ikinä äänestä vihreitä kyllä, huhhuh. Anteeksi tuosta, mutta ei pysty äänestämään. Nyt tuli jo vaimoltakin vähän ukasia tuolla, että huhu, nyt rauhoitu. Joo, kyllä sitä rahulia voi silti tehdä, ja kyllä sen rahulin tekeminen on paljon helpompaa yritykselle, kun yrittää työntäjällä niin kuin työntekijänä sitä tehdä, vaikka kyllä silläkin voi ihan hyvät rahat tehdä. Tehän ei siitä pois. Toiset haluaa olla työntekijöitä, toiset haluaa olla yrittäjiä. Se on vaan se, mitä haluaa. Ja ihmiset voi sen itse päättää. Eikä nyt oikeastaan siinä mitään sen kummasempaa. Mutta ihan ekana tietenkin, ennen sitä, ennen kuin yrittäjäkään haluaa olla, niin pitää oppia tekemään kovasti töitä. Pitää oppia säästämään, ettei töiden saa kaikkia rahoja. Ei niinku pistä kaikkea niinku menemään etukäteen tai samantien, kun sitä rahaa tulee. Jonkun verran pitää säästää, että pystyy niinku investoimaan, pystyy palkkaamaan ihmisiä ja pystyy tekemään asioita. Koska ilman rahaa on nykypäivänä ihan tosi vaikea mitään tehdä. Sitä tarvitaan, että voi tehdä rahaa. Kiitos. Mä tällä hetkellä on Shangri-La Bangkok. Mä normaalisti asun Jyväskylässä. Ja lisäksi mulla on Varkaudessa vanha postitalohotelli ja mulla on aika paljon kämppiä siellä. Siellä tulee kansa oltua. Muistakaa vanhapostitalo.fi. Sinne tuutte käymään. Sitten aina voitte minutkin nähdä siellä sitten, kun on Suomessa. Mutta kannattaa käydä kahtoa Rock Your Day syntysijoja. Siellä voi tuntea se Rock Your Day värähtelyn oikeesti, että mikä se on. Kyllä mä luulen, että mä en ole vielä päättänyt ketä äänestä, mutta aika varmasti ehkä kokoomusta äänestän, että heillä on aika hyviä ajatuksia asioista. No, että se rupee vähän kuumakin tulemaan, kun niin paljon tulee. Ja vähän meinaa ruveta käsiväsymään. This is your day, Janne. Kiitos, Johnny. Remember every single day. Rock your day every day. Pam. Postitalolla on aina Rock Your Day-meeninki, ja sieltä löytyy Rock Your Day-kirjoja, ja siellä voi oikeasti tuntea se Rock Your Day-energian, kun sinne menee. Siellä nimittäin värisee se energia sillä tavalla, koska suuri osa Rock Your Day-asioista on keksitty siellä vanhalla postitalolla. Siellä mä oon kirjoittanut kirjoja, siellä on tehnyt huikeita asioita, siellä on tehnyt mielettömiä bisneksiä. Kannattaa ehdottomasti mennä käymään. Ja voi olla, jos kiinnostusta löytyy, niin voitaisiin pitää kesällä tai kesän korvalla semmoista Rock Your Day-päivät vanhalla postitalolla. Että jos haluat tulla sinne Rock Your Day-päivän, niin laita viestiä tai info muuta, että oot kiinnostunut, niin ruvetaan niitä järjestämään, että kun vähän rupeaa rajoitukset lähtemään pois, niin katsotaan, mitä kaikkea sitä voidaan tekemään.
Fenström Roope. Mä oon täällä kuukauden reissun päällä. Sebsteri, Rock Your Day. Rock Your Day rumpu on vanhalla postitalolla Varkaudessa. Välillä vähän vettä huivi, niin jaksan. Jaksaa taas mennä. Muistakaa joka ikinen päivä, joka ikinen hetki. Rock Your Day every day. Ja muistakaa vielä, se Rock Your Day viestitarjous. Kannattaa nyt oikeasti tarttua siihen. Linkki on biossa, mistä voit sen tilata. Vielä muutaman päivän ajan niitä saa. Sen jälkeen tulee jonkun aikaa hiljasta. En voi yhtään luvata, milloin niitä tulee seuraavan kerran. Koska nimittäin ei ole yhteyksiä oikein joka paksa. Täällä Shangri-La Hotellissa on ihan huikeat yhteydet. Pystyy vetää tämmösiä live-lähetyksiä. Kato taas. Mitä tuli? Keittonuutti kysyy, kumpi on parempi, puu vai sähkökiuas? No tietenkin puukiuas on ihan huikee. Mä käyn aina kesämökillä lämmittelemässä puukiuasta. Se on ihan huikeet löylyt tulee luonnonhelmassa vähän saunomassa. Urheda every day. Mikähän toi on? Mä en pysty kenelläkään homma työpaikkaa, mutta jos sä haluat itsellesi työpaikan, niin kaikki ketkä haluu, niin saa oikeesti työpaikan. Mutta salaisuus on siinä, että hakee oikeesti sitä työpaikkaa, tutkii, lähettää sinne vähän niitä ideoita tai vähän semmoista parempaa CVtä, mitä voisi tehdä siellä. Ja oikeesti rupee tekemään follow-upia. Mä muistan itse aikanaan ammattikorkeakoulusta. Olin valmistautumassa, mulla oli työpaikka. Niin mä hain, soitin ainakin 15 kertaa siihen työpaikkaan. Ja sen aikainen pomo sanoikin, että se ei olisi ottanut nuo töihin, jos en olisi niin monta kertaa soittanut ja näyttänyt, että mä oikeasti halusin töitä. Mä oon sitä monta kertaa oikeasti ihmettelytkin, koska ihmiset multakin kysyy työpaikkoja. Ja sitten joku saattaa lähettää jonkun sähköpostin, joku saattaa lähettää CV:n, mutta sitten ne jää odottamaan ja toivomaan, että jotain tapahtuisi. Mutta pitäisi ottaa vähän sitä, jos oikeasti haluaa työpaikan, niin ottaa vaikka luuria käteen ja lähettää sähköpostia, ehdotuksia, mitä voisi tehdä. Muistan itsekin tässä yhdessä vaiheessa, niin mulla oli myyntipäällikön paikka auki. Ja, no siinä oli yksi aika aktiivinen kaveri, niin no se soitti, että hän haluaa tulla töihin ja sitten sanoi, että hän voisi tulla käymään. Ja kaikki, ketkä on halunnut tulla käymään, niin kyllä mä oon antanut niiden tulla aina käymään. Mutta kaveri tuli käymään siinä. Ja ei tietysti se oli hyvä, että korkeat tavoitteet halusi myyntipäälliköksi. Mutta haastattelussa mä kysyin kaverilta, että kerran nyt mitä sä haluat tehdä? Ja kaveri sanoi, että hän voi tehdä ihan mitä tahansa. Ja mä rupesin miettimään, että siinä se vähän niin kuin jättää mulle sen, että mitä hän voisi tehdä. No sitten hän pääsi apumieheksi. Hän kävi tekemään muuttoja ja tänäkin päivänä meillä vielä tekee näitä pikkuremonttihommia. Huonekalujen kasauksia, pistää asioita kuntoon ja hän on ihan tosi hyvä niissä. Ja kaikki tää ihan sen takia, koska se kaveri soitti ja se halusi tehdä töitä. Ja sille kävi sanoa, että ihan mikä työ tahansa käy. Siinä niinku oikeesti näkee sitä asennetta. Välillä mä taas näen niitä ihmisiä, että ketkä sanoo, että hän haluaa tulla töihin. Eikä tämmönen työ, eikä tämmönen työ, eikä tämmönen. Hän vaan voi tehdä tämmöstä yhdenlaista jossakin yhdessä ainoassa osoitteessa. Ja minkä sille sitten mahtaa, että sitten pitää lähteä ehtimään semmosia paikkoja. Velma, rock your day ja muista painaa duunia joka ikinen päivää. Rupee kyllä jo kurkussa tuntumaan, mutta ihan tosi mukavaa ollut teidän kaikkien kanssa tässä vähän jutella, vaikka tää onkin ollut tämmöstä yksin puhelua, tosi hieno. Tosi hienosti on tullut kommentteja, kysymyksiä teitä, kiitos kaikista niistä. Täällä rupee oikeesti vähän olemaan, vaikka onkin ihanainen vaimo mukana, niin meinaa vähän ruveta jo yksinäiseltä tuntumaan, että jotain toimintaa pitäisi olla ja jotain. Tekis mieti vähän niinku ihmisiä nähdä, mennä jonnekin, kierrellä ympäriinsä. Nyt täällä ollaan pienessä 44 kopissa, että niin huhhuh. Jos Sebsteri haluu jotain töitä, niin kannattaa itse lähteä niitä töitä hakemaan. Hyvä, noista pitää. Johannalle Rock Your Day!
Tommi kyselee, että olet miettinyt, että lähtenyt politiikkaan. Olen mä sitä joskus miettinyt ja monet sanoikin, että minun pitäisi lähteä politiikkaan. Mutta siellä on tietysti, minun pitää vielä työstä itseni henkisesti. Koska mä en oikeastaan halua kenen kanssa lähteä nahistelemaan. Ja ainakin tällä hetkellä se toinen vasenpuolisko saa minut ehkä vähän niin kuin kiehumaan. Se, mitä siellä kaikkea tapahtuu ja mihin ne rahat törsätään. Ja ehkä sitten, kun mä oon työstänyt sitä tarpeeksi, niin ehkä sitten joskus, mutta en mä nyt ainakaan tällä hetkellä halua lähteä niinku ihteen kiusaamaan, vaikka siellä olisi oikeasti tosi paljon tekemistä. Että saatais niinku kaikki asiat kuntoon. Että välillä on kyllä aika leväperäistä touhua, kun rahaa jaellaan niin paljon. Se on toisaalta, se on ihmisille tosi ikävä juttu, koska annetaan rahaa kotiin ja sillä varrella, että sä et tee mitään. Koska silloin sä jäät jumiin semmosen, sä et pääse elämässä eteenpäin. Koska sitten jos sä teet lisää töitä, niin sulle annetaan keppi ja otetaan rahaa pois. Niin aika huono homma siinä on. Sitten jäähän kotiin ja vierasutaan niin tai jäähän niin kokonaan työelämästä huonolla lukyllä pois. Pitäis antaa vähän sitä keppiä siihen, että jos ei lähetä töihin. Jees, Patrikki on siellä kanssa. Patrikin kanssa ruvetaan kohta pistää konto 10 miljoonaa. Patrikista tulee varmaan meidän ykkösmyyntitykki sinne. On nimittäin niin kova kaveri. Patrikki on nykyään telinekeisari, mutta tuleeko Patrikista majoitusmestari vai majoituskeisari? Katsotaan mitä tässä keksitään. Nyt rupeaa ilta jo pikkuhiljaa hämärtymään. Täällä on iltasi ihan huikeet maisemat. Kahtokoko, oikein hiki rupeaa lentämään. Mutta tää on vielä, tää muuttuu. Tää on huikee nähdä, mikä täällä se ero. Koska illalla tulee ihan pilkkopimeetä. Ja se on tosi hyvää niin kuin omalle nukkumiselle ja sille ihmisen vuorokausrytmille, kun tulee ihan täysin pimeetä. Tietysti täälläkin ihan huikeita rakennuksia valoneen. Niitä on tosi mukava illalla kahtoa. Ja aamulla sitten, kun pääsee niinku pimeys, kun rupeaa lähtemään aamulla aikaisin, niin se on ihan huikeeta nähdä, kun palo ja energia ja aurinko nousee. Nyt hyökkäsi jotain ötököitä tässä itikoita kimppu, niin vähän rupeaa syömään. Mutta kahtokaa tätä menokin, tuolla koko ajan menee laivoja ja potskeja, vaikka mitä. Täällä tapahtuu niin ihan koko ajan. Vähän eri meininkiä kuin Varkaudessa. Ja ehkä Suomessakin voi jossakin vähän tapahtua, mutta aika hiljaista siellä monta kertaa on. Täällä kun mä oon, niin aina löytyy jotain tekemistä, jotain menoa. Se on tietysti, tää lämpötilakin on tämmönen erilainen, niin se helpottaa sitä ulos lähtemistä. Suomessakin, kun on pakkasta ja kylmää, pitäisi lähteä aamukävelyä tekemään, niin ei meinaa millään kehata lähteä sinne pakkaseen ja lumisateeseen tarpomaan. Se on tietysti vähän omaa laiskutta ja mielen laiskutta, kun en oo nyt lähtenyt, mutta täällä nyt oikeasti tekisi mielellään, että aamulla heti kun aurinko nousee, niin ulos kävelemään, tekee hengitysharjoituksia ja vaan nostamaan hyvää oloa. Muistakaa aina, rock your day every day. Ja muistakaa. Joo, Taimassa on meininki ja se on Suomessa vähän vaarallista, koska kaikki halutaan lopettaa sieltä. Kaikki NS-saastuttavat hommat lopettaa, mutta Suomessahan on oikeasti niin puhasta energiaa. Mä olin ennen töissä semmosella firmalla, mikä teki sellutehtaita. Ja nehän oli siis ihan huikeeta teknologiaa, maailman parasta teknologiaa. Ja sen jälkeen me ei niinku haluttaisi niitä Suomeen tehdä. Annetaan, että kiinalaiset tekis ne kaikki ja ne saastuttaisikin ihan järkyttävällä tavalla. Mutta sehän on vähän miten kaikki ajattelee. Mä kannustan, että luodaan niitä työpaikkoja, tehdään niitä investointeja, tehdään asioita. Sara, rock your day every day! Ja muistakaa vielä aina, ennen kuin lopetan viimeiset hetket, saadaan Rock Your Day omaan videoon, niistä tullut huikeita tykkäyksiä, huikeita kommentteja. Tää viikonlopun jälkeen mä lähden sitten saarille, siellä ei ole nettiä välttämättä, en pysty lähettämään videoita, enkä teekään niitä enää siellä. Niin nyt kannattaa tilata se oma Rock Your Day video, sen voi ottaa omalle firmalle, kaverin firmalle, työporukalle. Ihan itelleen voi pyytää motivaatiovideon, antaa jonkun vinkin siihen motivaatiovinkin, että millä jaksaa painaa joka päivä entistä enemmän. Koska sä teet semmosen videon, niin sä tunnet, miten se energia siirtyy sinuun. Rock your day, Uho Juho! Muista joka ikinen päivä, joka ikinen hetki. Täällä tämä minun ihanaiseni.
meinaa jo vähän hermostua, kun mä huuan täällä ja me ei olekaan aine. Muutenkin aina kun mä oon puhelimessa monta kertaa, niin se, sillä palaa käpyy siellä. Mä huuan ja mä olekaan puhelimessa aine. Katso, kun sä pyörittelen sillä päätä. Siellä aina sanoo, että huhuh, Janne, että nyt pitäisi lähteä jonnekin muualle, että onhan se toimisto. Toimisto jostakin. Kahtokaa, miten ihanainen nauru hänellä on täällä, että ai ette. Aika hyvä mäihän mullakin päässä on tämmösen ihanaisen vaimon tänne mukaan, ettei tarvi itsestään täällä viettää aikaa. Kahtokaa nyt, miten kivasti se täällä hymyilee. Eikö aika huikeeta? Äsken kahtokas tässä, että papajaa tilattiin tänne. Tääkin oli aika huikeeta, kun laittoi vaan viestiä tuonne WhatsAppille, että haluan papajaa mangoon huoneeseen, semmosia kokonaisia. Niin se vaan kysyi, että oikeasti kokonaisia, niin mä sanoin, että kyllä! Ja ei siinä varmaan mennyt kuin tunti, niin ovikello soi ja siellä ne oli oven takana oottamassa. Ja nyt ollaan niitä sitten syöty tässä. Kohta onneksi tulee sitä ruokaa, rupeaa olla jo nälkä. Nyt oikeastaan tiedä, mitähän se kellokaa edes on, että muistakaa joka ikinen päivä, joka ikinen hetki. Kohta muuten vielä sisäpiirin tietoa teillekaan. Martin! Rock your day! Hieno nähdä sinut täällä! Martin on huikea kaveri. Muistakaa, Martin on rock your day -tyyppi. Sillä pitää aina huutaa rock your day every day. Kytölä Olli, rock your day. Joo, Martin, karanteenissa ollaan täällä. 9. päivän menossa. Aika huikeeta. Huikeeta. Niin sisäpiirin tieto, että on lähiaikoina on tulossa semmoinen Rock Your Day VIP-ryhmä, minne pääsee vaan tarkkaan valitut, se ei ole kaikille. Ja mikä tässä VIP-ryhmässä on niin huikeeta? Jos sä haluat siihen VIP-ryhmään, niin laita mulle etukäteen jo viestiä, niin laitetaan sinut sinne listoille, niin siellä rupeaa tulemaan live-luentoja asenteesta, motivaatiosta, elämästä ja kaikista life-häkeistä, mitä pystyy tekemään ja mahdollisesti bisneksestä. Ja nämä luennot tulee olemaan live-lähetyksiä, mutta joihinkin niihin pääsee osa myös mukaan. Ihan paikan päälle. Ja Samikin on siellä. Samikin on kova kaveri. Sami nimittäin laittoi mulle viestiä, että Janne, kun tuut Lahteen, niin käydään kahvilla. Ja sehän oli kuule sillä tavalla, kun minä Lahden ohi ajelin, niin soitin Samille, että mitä Sami kuuluu. Sami kuuluu, että nyt lähdetään kahville ja käytiin Samin kanssa kahvilla sinne. Sami on huikea kaveri kyllä, että jos haluatte jotain bisneksiä tekemään. Ja Mikki tämän! Come on Mikki, rock your day! Ja Samba Hilu, rock your day every day! kohta rupeaa kunto loppumaan tässä, vaikka toisista pystyisi vielä huutamaan ja puhumaan vaikka miten pitkä aikaa. Ihan huikeeta, kun olette kaikki ollut täällä. Kohta näihin tunnelmiin, näihin maisemiin pitää ruveta lopettelemaan. Mä vaan oikeastaan ootan tossa, että milloinka tulee ruoka. Siihen menee maksimissaan enää 15 minuuttia. Hyrde rock your day every day. Joka ikinen päivä, joka ikinen hetki. Minä olen täällä. Ihan naiseni. Kiitos teille vielä kaikille. Nyt rupee ruoka olemaan tuolla pöydässä, muistakaa vielä videoviestit. Biossa on linkki, niitä ei saa enää pitkään. Ottakaa omanne sieltä. Nähdään pian, mä laitan uudestaan taas kohta liveä tulemaan. Muistakaa, joka ikinen hetki, joka ikinen aika on teidän aika elää. Rock your day -elämää, pankko kiittää ja lopettaa. Kiitos.